Tänään Alpon keittiössä painetaan tulinen chili con carne. Ainesosia näkyy tuosta kuvasta, ei kannata huolestua, vaikka on aika monta artikkelia. Valtaosa on kuitenkin semmosia, mitä lähes joka taloudesta löytyy kaapista. Eli mitä tarvitaan? 600 grammaa jauhelihaa, tomaattimurskaa tai paseerattua tomaattia, tomaattipyrettä, chipotle chilejä, kidneypapuja, suippapaprikaa, 1 kyntinen valkosipuli, vettä, punaviiniä, lihaliemikuutio, ruskeat sokeria, juustokuminaa, suolaa, paprikajauhetta, oregano, kaneli, korianteria, valkosipulijauhetta, savupaprikaa ja jalapeno chili jauhetta. Ja jälleen kerran ollaan päästy Alpon keittopisteen äärelle ja tosta noin niin padassa on vähän öljyä ja ei muuta kuin jauheliha sinne lämpöiseen pataan ja sit voidaan vähän painella tonne alaspäin, että ottaa pohjaan kiinni ja paistellaan vähän väriä. Ja siinä vaiheessa, kun on saatu vähän väriä tuohon jauhelihaan, nyt jos haluaa paremman värin, niin paistaa parissa osassa tai erillisellä paistinpannulla. Ei muuta kuin tosta noin pilkottu suippapaprika ja valkosipuli sinne sekaan ja sitten ihan vähän niitä paistellaan tossa, sen minkä ne paistuu. Seuraavana otetaan nesteet. Sillä se ensin paseerattuu tomaattia ja sitten vähän vedellä huljutellaan rasiaa, että saadaan sieltä kaikki maut tonne matkaan mukaan. Ja vettä semmonen 1,5–2 desiä, vähän sen maun mukaisesti, että haluuko kuinka juoksevaa. Videon loppupuolella näette, että minkälainen koostumus tähän tulee ja oikeastaan ainoa vesi, mitä siihen lisättiin, niin on sitten tosta salaisen ainesosan purkista, että sieltä saadaan tavarat pois. Sitten painetaan vähän tomaattipyrettä sinne ja desin verran punaviiniä antamaan makua. Tomaattipyreen jälkeen niin lisätään 1 kappale lihaliemikuutioita tai mulla on tossa Knorrin tommonen fondi, niin ajaa asiansa hyvin. Voi laittaa sitä, mikä omaan makuun toimii tai mitä kotolta löytyy ja vähän sitten vaan pelaa sen suolan kanssa, että kuinka suolainen kuutio on kyseessä, niin vaikuttaa siihen lopputulokseen. Sitten vaan tosta noin, niin aineet kun on sisällä, niin taas vähän sekoitellaan. Ja tosiaan päästään sen salaisen ainesosan äärelle, eli La Costen on chipotles chilejä ja sit siinä on vähän sipulia seassa, niin sen takia tuossa alkuvaiheessa en laittanut ollenkaan tuoretta sipulia, kun tässä on vähän sipulia, mutta jos on sipuliystävä, niin voi lyödä vaikka näidenkin lisäksi 1 kappaleen sipuleita tähän reseptiin. Ja tosta vaan otetaan, kaavitaan chilit pönttöön ja sen jälkeen käydään vielä laskemassa vähän vettä sinne ja huljutellaan purkista maut sisälle. Ja näissä on ihan hyvä potku, että jos et halua hirveän tulista, niin sit kannattaa vähän vaihdella noita chilejä. Ja sen jälkeen keitellään matalalla lämmöllä ja siinä vaiheessa kun lähtee kiehumaan, niin pikkuhiljaa tiputellaan lämpöä ja käydään välillä vähän sekoittelemassa. Tässä tosiaan on hetken aikaa porissuja niin kuin näkyy, että liedeltä on lämpö tipautettu tuohon ihan 2 ja siellä se kivasti porisee ja sitten tosta noin niin noin 45 minuutin kohdalla niin huuhdellut kidneypavut niin tonne sekaan, niin ne ei mene ihan mujuksi ja pysyy vähän parempi purutuntumaa, että on vähän sitä rakennetta siinä reseptissä. Ja tossa hyvin näkyy myöskin noita chipotle chilejä, niin ne on tommosia aika isoja ja siellä on siemenet sisällä ja sitten ne tuo oman hapokkuuden myöskin tähän ruokaan, että se on semmonen, että sen takia hirveästi muuten hapokkuutta ei tarvii lisätä, kun on nämä chilit ja tomaatit tässä reseptissä. Tässä ollaan nyt päästy noin 1,5 tunnin kohdalle ja pata on siinä pikkuhiljaa porissu ja sieltä ei nyt nestettä poistu niin paljon, että sitä sen erikoisemmin tarvitsisi vettä siihen lisätä, mutta jos nyt on kiehutellut vähän kovemmalla tai sitten muita ainesosia on laittanut vähän enemmän, niin
mikään ei estä sitä, että sinne vähän vettä lisätään. Ja tosta kun sitä sekoittelee, niin sekoittelee silleen, että saa tosta maut vähän reunoiltakin pois ja ei myöskään pala niin sinne reunoille sitten kiinni. Niin kaikki hyötykäyttö ja loppuvaiheessa vähän maistetaan, että onko hyvä makeus ja suola ja tarvittaessa sitten vähän lisää sokeria tai suolaa, niin saa maun kohdalleen. Tässä on vielä nyt sitten lopputuote tuossa noin otettu jäähtymään ja parhaimmillaanhan se on seuraavana päivänä. Resepti on sen verran tiukkaa tavaraa, että ihan perus riisin kanssa tai sitten vaikka vaihtoehtoisesti niin ihan vaan tosta leivän päälle ja hyvin toimittaa ja tosiaan vaan korvan taakse se, että jos ei tykkää niin tulisesta, niin vähentää vähän chilien määrää ja sitten ei välttämättä käytä ollenkaan noita chipotle-chilejä. Käy tykkäämässä videosta ja laita Alpon kanavat seurantaan niin Tubessa ja Instagramin puolella.